No niin, hyvää huomenta ja se olisi sitten sunnuntai. Mennään tästä sitten, että se olisi sitten aamun kahvihetki sitten ja onneksi tässä on vielä yksi tolppa. Onneksi yksi tolppa on vielä akussa virtaa, ettei akku lopu ihan kesken. Ja täällä on kahvit jo valmiina pumputtaista. Mä oon ottanut kahvia täältä. Mä oon tuohon vähän lisää. Ottanut kahvia ja nyt mä laitan sitten vettä tulemaan, että saadaan puuro. Ja joo, tuli ihan jees nukuttua sillain. Tuli nukuttua ja viikonloppu on mennyt ihan mukavasti. Enää vietään sunnuntai tästä. Vietetään tähän sunnuntai tästä, niin saadaan taas viikko sitten taas jatkuu taas. Ja joo, tossa mä justiin oon vähän sillä silmällä seurannut uutisia, pikkusen käynyt katsomassa, mitä uutisissa sanotaan. Ja että niin kun, miten siinä presidentin kampanjassa kävi, ja mä sanoin videolla siitä, että minä olen sen, että minä niin kun, että en äänestä Trumpia tai sitä, vaan annan, niin kuin jos vois, niin annan äänen sille toiselle, enkä Trumpille, vaan Joe Bidenille menee meikäläisen sympatia sillain ääni. Niin. Mutta mitään muuta kantaa mulla ei ollut, kun vaan mä veikkasin, itse veikkaan, että kumpi voittaa, ja vaan annoin sinne, että minä veikkaan tätä henkilöä, että tämä voittaa. Ja niinhän siinä kävi, että Trumpi hävisi. Mutta ei siitä sen enempää poliittisesti ota kantaa siihen, että meikäläisen äänestä, se veikkaus meni nappiin, kun veikataan jotain, että on kaksi henkilöä ja mä veikkaan ton puolesta, toi voittaa, niin se voitti se, mitä mä äänestin. Joe Biden voitti, eikä Trumpi, kun en sitä veikannutkaan. Että semmoista. En ota sen enempää kantaa siihen tilanteeseen, että ja sen, niin. Mutta nyt tähän aamuun. Ja nyt kohta puuroa. Laitetaan tästä tulemaan puuroa. Kun ei ole nyt syvää lautasta, täytyy toivoa, että lautasen reuna kestää. Kun meikäläisellä ei ole nyt syvää lautasta tässä käytössä, kun mä olen syönyt syviltä lautasilta niin, että lähtee, kun ei mulla ole niitä hirveästi kuin muutama syvä lautanen ja täytyy toivoa, että tänne ison lautasen reunat kestää. Kun mä ajattelin testata sellaista juttua, että se on kuulemma hyvä juttu se, että sen voi testata, mä en nyt sitten testaa, että onko se hyvä juttu vai eikö se ole hyvä juttu. Tai se kuulemma on hyvä juttu, niin mä testaan sen nyt sitten, että otetaan tästä toi lusikka. Lusikka. Ja kohta multa loppuu nämäkin. Enää yksi tän jälkeen. Kaksi lusikkaa on käytetty ja sit mä oon syönyt kaikilla niin, että taas lähtee. Niin. Mutta nyt vettä tohon, laitetaan tohon vettä tohon. Jonkun verran vettä tähän lautasen päälle, että mä saan puuron tulemaan tästä. Sit mä vähän sekoitan tätä, että tää tulisi tää puuro tästä. Mä en laittanut vielä paljon tänne, se näkee tästä, että tässä ei ole paljon vettä, kun mä en laittanut liikaa vettä, että tämä ei uisi tässä. Että tässä ei uisi liikaa vettä, ettei tule yli laitojen syliin vesi. Kun mulla ei ole nyt semmoista kunnollista syvää lautasta, että reunat kestää. Näin tulee minuuttipuuro. Näin saadaan minuuttipuuro. Näin mukavasti. Tämä laitetaan sitten mikroon. Mutta ennen kuin tämä laitetaan sinne säteilyvehkeeseen, tämä systeemi, niin ennen sitä, kun mä en nyt jaksa rupea sitä hommaa tekemään, en jaksa lähteä keittelemään itselleni, tekemään nytten. Keitettyjä kananmunia en jaksa tehdä nytten. Mä otan kaksi raakaa kananmunaa ja luikautan ne tuohon lautaselle ja sitten laitan mikroon ja katsotaan sen jälkeen miten siinä käy, kun mä laitan kaksi raakaa kananmunaa mikrossa
ja puuron joukossa mikrossa, niin kun en jaksa lähteä keittelemään näitä 3 minuuttia nyt. Mä en rupea tuota vettä, olisi mulla vettä tossa, mutta mä en nyt, en kerta kaikkiaan vaan nyt laiskottaa näin sunnuntaina. Kun täytyy kerään voimia viikolle, mutta ei siitä sen enempää. Nyt mä en jaksa enää. Nyt nopeasti vaan on suotava puuroa. Nyt on suotava puuroa sitten. Suotava puuroa nopeasti. Nopeasti suotava puuroa, niin näin, siinä se keltuainen nyt sitten komeilee siinä puuron päällä ja jotenkin laidat kestää. Kestääköhän se toisen kananmunan nää meikäisen laidat tässä. Tässä. Tässä koitoksessa, että miten tässä käy? Miten tässä koitoksessa käy? No kyllä nyt jotenkin ne on ne kananmunat siellä. Nyt ne on siellä sitten. Toinen on tuossa puuron päällä ja toinen on tuossa lautasen sivussa. Ja hyvin ne laidat näyttää kestävän nyt tämän koitoksen. Ja sitten tänne... Sitten kuvataan tämäkin tämä herkkä hetki videolle. Nämä menee tänne. Noin. Noin. Ja sitten tosta. Noin. Ja se pyörii siellä sitten. Siellä saatte katsella, kuinka kananmunat pyörii siellä. Noin. Sieltä sitten tulee kohta kananmunaa ja puuroa ja juustoa, niin katsotaan minkälainen siitä tulee. Mä en ole tätä tehnyt aikaisemmin kuullut, olen tästä kuullut, että tämä on hyvä juttu, tämänkin voi näin tehdä. Mutta en ole aikaisemmin itse tehnyt tätä hommaa. Ja jos tämäkin on hyvä juttu, tämäkin vaikuttaa kuulemma hyvältä jutulta, niin että jos tän tekisi jatkossakin välillä näin, jos ei viitti nopeasti keittää, jos ei jaksa keittää keittää kananmunia valmiiksi, niin sitten ne voi luikauttaa suoraan mikroon tollain ja laittaa sinne ja aivot. Saadaan nopeasti puuron joukossa sitten tollain noin hyvin sitten aineita. Ja niin, ja samalla kun tässä puuro tekeytyy, niin voidaan ottaa tästä taas 2 karkkia naamariin, 2 namia tästä. 1 ja 2. 2 namia siitä naamariin. 1 ja 2. 2 mansikkanamia naamariin. Noin. Eiköhän tää ollut... Noin, nyt mikro kuuli äänette. Kuulitte äänen ja nyt se olisi se aika katsoa, miten meidän kävi tässä tilanteessa. Höyrystyy. Tuleeko tästä hyvä juttu? Tuli. Aiku tuli hyvää, kattokaa nyt. Ai. Se on siinä. Keltuaine on vähän, toi on tossa vähän kovempi, tuolla on vähän löysä keltuaine. Mut maissa taas keltuaista. Mites tää keltuaine? Ai vitsi, tuli hyvä tää valkuaine. Tää valkuaine tuli tosi hyvä. Oi vitsi, tossa tuli hyvä. Tossa tuli ihan loistava. Loistava juttu laittaa tollainkin, että jos haluu nopeasti, jos lautasen laidat kestää, niin nopeasti laittaa toi puuro tonne suoraan tonne mikroon kananmunien kanssa. Ihmeessä toi on 5/5. Nyt vinkki kuulosti ihan loistavalta ja suosittelen kaikille kans lämpimästi tätä hommaa. Koittamaan tätä hommaa, jos et ole aikaisemmin keksinyt tai aikaisemmin koittanut tällaista juttua, niin suosittelen koittamaan ehdottomasti koittamaan tota juttua, että laitat
niin kuin... kananmunat suoraan tonne niin kuin tohon kuulon joukkoon suoraan kananmunat siihen ja sitten annat säteilyvehkeen tehdä tehtävänsä ja annat sen säteilyttää ja sitten nautit sen siitä sitten naamariin siitä sitten tollai mukavissa merkeissä ton puuron tosta kun luikautat sen vaan tollain näppärästi. Saamariin, kun rupeaa aivastelemaan. Niin. Ja sitten vähän kukkosoosia pintaan, niin joo, vot, tulee hyvä. Mut joo, tämmöisissä merkeissä alkaa tämä sunnuntai ja miten sinun sunnuntai on lähtenyt käyntiin ja oikein mukavaa sunnuntaita. Ja liputuspäivää kaikille ja vielä tähän loppuun. Oikein mukavaa isänpäivää kaikille isille ja kaikille sinne videon katselijoille sinne, että oikein mukavaa isänpäivää. Viettäkää semmoinen isänpäivä taas, että voitte taas muistella, että olipahan taas mukava isänpäivä. No, me nähdään taas sitten seuraavassa videossa nivessä, missä olikaan ja mä päästän teidät nyt viettämään ja rauhoittuun ja viettämään tämän sunnuntain mukavissa merkeissä. Ja vielä kerran tähän sunnuntaille 8. päivä marraskuuta, niin vielä kerran oikein hyvää isänpäivää. Toivotan täältä teille kaikille. Ja ei muuta kuin me katsellaan taas seuraavassa videossa ja tämmöstä. Niin mä vetelen sapuskat naamariin ja tässä tuli hyvä juttu tästä puurosysteemistä, että nyt puurossa on juustopuuro ja sitten on laitettu kananmunat, toimii loistavasti. Suosittelen tekemään. Tämä vinkki oli loistava. Mutta näin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin nyt mä lähden vetelen puurot naamariin ja nämä ja alan viettää rauhallista isänpäivää tästä ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä. Eli näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.